niin, tervetuloa takas. Tänään olisi homma semmonen, että tuli viesti Hiomolta, että osat olisi valmiita, lähdetään hakemaan ja sitten vie ne hallille. Katsotaan mitä pojat on tehnyt niillä osilla. Ei muuta kuin let's menoks. Joo, Hiomolta haistut osat olisi nyt niinkö siinä. Eli tommoset männät meille tulee sitten hoorofiilikanget. Akseli painotettu, kiilotettu, stanumitoissa, vaikea löytää. No, kytkin paketti, tuli vähän rajun näköinen. Lohko 207, siellä on öljytykit on laitettu tonne, että ruutaa suoraan tonne ylöspäin. Saanut männän tapit voitellu. Vaan korkeapainepumppua ja muita osia kiinni. Tästä on tosi hyvä jatkaa näin. Periaatteessa mulla ei nyt puutu mitään, että mä voisin heti ruveta niputtaa. Mutta kun on semmonen kuin päivätyö tai iltatyö tällä kertaa, kun iltavuoro, niin joutuu lähteä sinne, ettei voi kaikkea kivaa harrastaa aina. Että eihän siinä mitään. Seuraavalla kerralla, kun tullaan pajouttamaan, niin ruvetaan kasaamaan. Semmosta. Hallia tultiin siivoon, mutta pitäähän ottaa veluja testata. Ihan hauska peli, saisi olla vähän lisää vaan tehua. Ja sivohallia välillä. Saa nähdä miten tässä käy. Perutettiin tuo vortikoppa tänne sisälle. Ja jos tulla moottori nostuu, niin nostaa tuo ilmaa. Ja nykäsit tuon kärryn vittuun tuosta alta. Niin. Eiköhän se siitä. Toivottavasti ei tule paljon tuhoa. Tai se projekti muuten edelleen. Perhonaat otti keuhkoihin tässä, kun ei ole vielä terve, niin nostaa auto. Kyllä mä en mitään nostanut, pojat kyllä nostivat, mä painin niin rattia. Mutta sehän riittää. Niin. Nyt olisi projekti pukeilla. Sitten olisi hyvä niin kuin jatkaa. Ei se nyt niin kaunis ollut, mitä mä muistin, mutta iso pyörän kotelot on. Paloseinä joutuu vähän laittaa, kaaria joutuu vähän kempata lisää. Järkyttävän näköinen tuo pohja, mutta pitää teräsharjalaikalla vähän se kiilottaa se, kunhan ei mitään myyräkuumeita tuu. Tuossa on tuommoinen kauhea pesää tuolla. Ja
muuten ihan ok. Pikku fiksiä. On se homma, jos minä päästä ajelemaan. Tekis mieli tuo kartanitunnelia laittaa kokonaan uusiksi, on niin ruman näköön, että kunnon pokkauksilla. Ja sen näistä mä en tykkää kyllä yhtään, ne on vähän rumasti tehty. Saa nähdä, että joutuu kun niitä vähän siistiä tai sitten antaa olla. Ja ok, istuu nuo lokarit kumminkin. Semmosta. Ja tulihan näitä peltiosiakin mukaan oikein kiitettävästi ja laseja, mutta laseja mä en kyllä nyt laita tänne, mutta tulee varmaan nuo karbonaatit ja noita levikkeitä en haluaisi laittaa, että olisi kiva saa koko kylki levikki, että saa jos vähän oikein nojaa penkkoon, niin helpompi vaihtaa koko kylki. Ja sitten sehän tuli meillä tämmönen maailman hienoin käkkäriviritiskin semmoinen kunnon kepillä. Sitten ei ole mitään peltiä, että oikein rautaa laitettu, että ei ainakaan ole nitku. Ei tarvi olla semmoinen kullitettu diiniläinen, että tähän riittääkö tämmöiselläkin vetää tässä jokkistyylillä näin, niin tähän toimii oikein hyvin. Oli yllättävää painoa. Joo. Katsotaanpas vielä tonne alustaan. Tuo vähän harmittaa tämä, kun no, rälläköi nyt kaikki paino pois. Se on sanonut olla, niin se on valot nätimmin tonne, mutta kyllä ne menee noinkin. Täällä on linkkijutut kaikki paikallaan, on korvat ja sitten tuli VAT-linkille, tuli linkki tuonne valaamiseen, mutta joku kempata perseeseen kiinni ja sitten tuo iso tuo kartanitunneli, niin vähän joutuu fiksata ja maalata, niin tuollahan mahtuu vähän isompikin perään liikkumaan. Ei se nyt niin kaunis ollut, mutta tämä on oikein jokkis D-versio. No, eipä nyt kaikki muukaan niin hienoja ole. Mutta tommosella nyt raaskii vähän penkkaa levittääkin, ettei oo aina viimeisen päälle kiilotettu. Ei harmita niin paljon. Joo. No niin. Ei kai tästä. Tästä on hyvä jatkaa. Pistetään loput romuut tänne talliin ja otetaan loppukuva. Tuli se talli täyteen taas. Saatiin pakattua kaikki tänne. No niin, mutta nyt on ainakin kaikki eskortit sisään. Kaikkea kivaa herkkua löytyi tämmönen hieno VAT-linkki. Siitäkin voi vaikka tehdä auto. Eiköhän se on aika lähteä nukkumaan ja ei muuta kuin seuraavaa jaksoa odotellessa.